poliisit ei anna meidän keulia mopeetissa. Poliisit pilasi kaikki. Kato. Kunto jumppaa. Huskvarnat vähän tommosia, kato. Ne on näitä. Siis lupaa. Käy polkosen yksin. Ne ei ees lupaa. Kato, sieltä tulee öljy. Voi helkkari, tää on rikki. Oota. Nyt mä näytän sille. Näytä sille. Työnnetä se käyntiin. Mä voin työntää. Noin. Mutta varmaan.